No niin, tässä on päästy hiukan levyjä touhuaan. Vähän vahvempaa ja nyt 5 milliä noin 3. Niihin täytyy nyt vähän modata vielä, että mahtuu toi kaula sinne, mutta tämmöisellä sitä lähdetään nyt yrittämään, että pistetään holkit tuolta, ronssiholkit sisältäpäin, niin saa sitten myöhemmin vaihtaa, jos tulee vielä uusia välyksiä. Ja sitten tätä kehäasiaa, se on nyt tiukattu semmoiseen suurin piirtein piukkuuteen ja mulla on kellot täällä kiinni ja se tulee kehälle vähän välyksiä. Siellä on uusi adapterilevy, uudet laakerit. Niin katsotaan miltä se näyttää. Siinä on niin kuin nyt tavarat ilmassa, niin about 15 siihen 14. Vähän rontti 10 kuitenkin. Todennäköisesti se tulee jäämään tähän. No niin, hiukan kun sitä tuli zoomailtua lähemmin, niin se kaivuu suunnassa tietysti takapää, etupää. Niin täällähän on sitten enemmän välyksiä, mikä tarkoittaa sitä, että tää on hivenen banaani tuolta alapinnoilta. Täytyy vähän katsoa, että mitä sille sitten mahdetaan. Tässä tämmöisellä terässimmeellä simmattiin toi kehä tonne ja saatiin sinne semmonen 20 välystä sinne. Tää on hiukan kierro tää runko, niin sillä nyt ei tällä kertaa tehdä mitään, mutta tämmöisellä aika lailla pitkälti kasaan päin seuraavaksi.